Suomesta ja tässä Matti-Topias. Me ollaan innokkaita matkailijoita. Ja nyt me lähdetään katsomaan, kuinka sulla on kylpyläloma Viron tapaan. Ollaan Purtsen linnassa. Tää on tämmönen hieno keskiaikainen linna. Ei kovin iso, mutta varmasti hyvin mielenkiintoinen kohta. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Tosi mielenkiintoinen paikka. Tää on ollut aikansa luksuslinna. Täällä on ollut jopa omat vessat 1500-luvulla ja sellaista ei ole kyllä kovin monessa paikassa nähty. Tää on muutenkin tosi hieno ja kiinnostava historiallinen kohde. Kannattaa käydä. Tuolla on Purtsen linnan ravintolassa. Tää on tämmönen hieno linnan kellaritunnelma. Tosi kiinnostavan oloinen paikka. Ollut maistelua virolaiseen malliin. Kun näette, niin me ollaan syöty täällä oikein hyvin. Seuraavaksi lähdetään katsomaan panimoa. Täällä on oma käsityläs panimo. Olen tässä seurassani Katri, joka tietää kaiken Itä-Virumaan matkailusta. No, melkein. Se joo, riittää. Ja nyt me mennään panimoon. Purtsen oman panimoon. Mennään! Joo. Me ollaan nyt täällä Purtsen panimolla. Ja tämä panimon ja ravintolan isäntä Janne kertoo meille oluen teosta. Juuri Sakan kartano, että se on kylpyläkin. Täällä rupesi aurinko paistamaan ja sää näyttää oikein hyvältä. Eli nyt pitää lähteä ottamaan valokuvia. Tässä on vanha rajavartioiden partiotornejan asema. Täällä kartanossa on ollut aikoinaan rajavartioita silloin neuvostoaikoina ja nyt on aivan uudessa käytössä. Mutta hyvin sotilaallisen näköinen rakennus, eikö niin? Täällä on tosi hienoja huoneita. Jokainen on erilainen ja ihan eri välinen. Tässä on tämmönen kullan sävyinen, tosi kivasti siustettu huone. Thank you.
seuraavaksi me lähdetään kokeilemaan saunoja. Me ollaan täällä tämmössä hienossa saunan maailmassa, mistä löytyy 7 ainakin erilaista. Oliko ne? 5. Löytyy ainakin suomalainen ja virolainen ja höyrysauna ja turvesauna. No sen asun jättää viimeiseksi, joo. Joo. Kyllä, mutta kyllä löytyy. Kyllä löytyy. Nyt me aloitetaan tämä kierros suomalaisesta saunasta. Ja. Eli lyhyesti sanottuna, nyt me kokeillaan saunamista virolaiseen tapaan. Virolainen savusauna on kyllä todella hieno kokemus. Mä suosittelen tätä. Seuraavaksi me varmaan mennään tuonne höyrysaunaan. Vai oliko se virosauna? Virosauna. Virosaunaan mennään seuraavaksi. Ja tää on tämmöstä saunamista virolaiseen tapaan. Sen turvesaunan. Kiitos! Kiitos, tämä on kyllä hieno. Tämä on kunnia. Nyt tässä on käynnissä virolainen turvehoito. Olen istunut turvesaunassa ja saanut tämmöinen turvenaamio. Tämä pitäisi tehdä kauheasti hyvää ja kaunista. On tämä ainakin aika omituinen, mutta mielenkiintoinen kokemus. Jännittävä. Nyt pitää lähteä pesemään turpeet pois, loput sellaiset. Niin, minä hyppän tästä joken. Joo. Terve menoa! Jaa, ole hyvä! Ja. No niin, oli kiva. Oli, todella. Tässä on menossa hieronta, jos käytetään apuna virolaista hunajaa. Tosi kivan tuntuinen. Jos joku yhdistää Suomea ja Viroa saunomisen lisäksi, se on se, että meillä on yksi yhteinen naapuri eli Venäjä. Ja nyt me ollaan EU:n rajalla ja tuolla toisella puolella on Venäjä. Sillanmäen kulttuuritalon tustoon näin neuvostoaikoihin ja siihen, kuinka lapset jo pienestä pitäen koulutettiin puolueen jäseniksi. Täällä on esillä esimerkiksi tämmöisiä vanhoja pioneeripukuja ja puolueen kunniamerkkejä. Paljon kaikkea muuta neuvostoaikaista tavaraa. Tämä on todellakin mielenkiintoinen aikamatka 70-luvulle. Täältä löytyy, tämä sijaitsee entisessä pommisuojassa. Ja täältä löytyy myöskin puolustautumisen tarkoitettuja erilaisia turvalaitteita, koska tämä kaupunki oli aikoinaan jolloin uraania ydinaseteollisuuden tarkoituksiin. Ja tänne ei päässyt kuka tahansa. Sen takia tämä oli tämmöinen hyvin erikoinen salattu paikka. Pommisuojasta pääsi pakenemaan tämän luukun kautta. Tuolta menee pieni kapea käytävä kadulle. Käsin peikattava laitteesta meidän tänne saatiin hengitysilmaa. Täältä löytyy kaasunaamareita, jotka ovat vielä ihan alkuperäisiä. Tämä on todella mielenkiintoinen paikka sillä lailla, että tämä kertoo ajasta, joka on lähellä
ollut lähellä ja kuitenkin niin erilaista kuin mitä meillä nyt on. Tässä on selvä tämmönen öljypien tuoksu, että ihan kuin haistelisi asfaltitöiden jälkiä. Mm-hmm. Huomenta täältä Toilaspaasta. Tää on tämmönen iso kylpylähotelli Viron rannikolla. Tultiin tänne eilen ja käytiin silloin testaamassa allasosto- ja saunamaailma. Tänä aamuna minä olen käynyt hieronnassa, minkä takia olen ehkä vähän pöllämystynyt, mutta ei se haittaa. Anneli aikoo nyt näyttää meille, mitä kaikkea muuta tätä hotellista löytyy. Nyt täällä voi tehdä matkamuistoksi vaikkapa tämmöisen savisen perhosen tai oman mukin. Aivan itse omin käsin. Tää on aikuisemmille käyttäjille, mutta lapsetkin voi tulla sitten vanhempien kanssa tänne savistudioon. Nyt tänään on vähän tämmöinen sateisempi päivä ja silloin on kiva olla vähän sisätiloissa. Me tultiin tänne Määtakuusen kartanokylpylähotelliin. Meillä on tässä tarkoituksena tutustua virolaisen ruokaan ja siihen, miten sitä tehdään ja millaiset ovat virolaiset maalaisherkut. Me aiotaan nyt kokeilla, kuinka syntyy virolainen rieska ja päästään vähän niin kuin leipomaan. Nyt opetellaan tekemään virolaista ohrarieskaa. Tässä nyt on sitä rieskaa, mitä mä äsken leivottiin. Kohta päästään myöskin maistamaan, että miten tämä onnistuu. Nyt tutustutaan Määtäkuusen kartanoon, joka on kokeillut mielenkiintoisia vaiheita ja on tosi hienon näköinen paikka. Tässä oli meidän Itä-Viron turnin viimeinen etappi, Määtäkuusen kartano. Nyt ei ole enää oikeastaan muuta ohjelmassa kuin ajomatka takaisin tuonne Tallinnan satamaan ja kotiin kohti. Ai, tässä me ollaan Tallinnan satamassa ja reissu alkaa olla ohi, tai siis on jo ohi. On kyllä ollut hieno kokemus, mitä? On kyllä. Ehdottomasti kokemisen arvon. Joo, että kyllä Itä-Viro yllätti oikein kovasti. Hirveästi kiitokset, saatiin tulla tänne tutustumaan. Kyllä.